Morjesta vaan VHS Finlandista. Jees. Se olisi sitten viikoittaisen unboxaamisen aika. Eli siinä on meillä laatikko, joka pitää unboxata, mutta sitten tehdäänkin tämä homma tällä kertaa vähän eri lailla, että mullahan tässä uusia hankintoja, niin käydäänpäs niinku uudet hankinnat ensin läpi. Älkää antako tuon mun videotuki häiritä, se putosi katosta ja nyt mulla on siinä uusi mountti ja se pitäisi tuonne kattoon juntata kiinni, mutta mä en sitä yksin pysty tekemään, joten mä odottelen tässä apumiestä ja sillä välin nauhoittelen vähän video. Mutta hei, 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 käydäs kattoo vähän läpi, mitä on tullut hankittua tässä viime aikoina. Elikkä, tässähän on kova kaksikko, eli pistetään nää tällä järjestyksen, eli French Connection 1 ja 2, hienoja Polar Bonnier julkaisuna. Joo, nämä on näitä valkokantisia, missä on esimerkiksi Alien ja Paul Newmanin filmejä ja kaikkea semmoista julkaistu. Että mulla kävi hyvä flaksi tossa, kun kävin tuolla Tampereen elokuva-aitassa, mikä on muuten nykyään uusittu ja se on niin kuin paljon isompi tilana kuin ennen. Eli kannattaa käydä, jos Tampereella päin asutte tai liikutte. Siellä on paljon leffaa ja joskus sieltä tulee VHS-löytöjäkin, kyllä. Joo. Mutta semmoitteet kasetit on siinä. Ja sitten hei, tässä oli semmoinen kassu, minkä mä viime kerralla unohdin käydä läpi tässä unboxaamissa, kun mä olin sen pistänyt tyhmään paikkaan. Mutta oi, siinähän on viiksi vallu, vanha kunnon Charles Bronson saakeli viekö elokuvassa kylmä hiki. Joo, tämähän varsin kovaotteinen action-filmi, mikä multa löytyy tässä niin kuin toisella suomalaisella nimellään DVD:n rautaiset hermot. Mä otin tähän nyt ihan DVD:t ihan niin kuin esiin kanssa tässä, että voisin näin niin kuin tavoista poiketen niin kuin käydä näitä harvinaisempia DVD-julkaisuja Bronsonilta läpi. Eli siis mulla on tässä kasassa sitten muutakin DVD-Bronson-herkkua. Ja tässä on semmoinen devari, mikä varmasti monen pojan hyllyyn kelpaisi. Ai, pirullinen kosto, oi, sokeli. Egmont-filmin leikkaamaton versio suomi-teksteillä. Ja siis tää on nykyään kyllä todella harvinaista herkkua. Näin niin kuin DVD-julkaisujen parissa, eli sitä on parillakin kympillä nähnyt, olen nähnyt sitä kaupiteltava. Eikä toi rautaiset hermokkaa, ei sekään ole mikään ihan älyttömä yleinen DVD-julkaisu ole. Samoin kuin The Valachi Papers, eli siis näähän on universaalin julkaisuja nämä, ja tää oli Egmontti, eli siinähän näitä on. Ja sitten siinä on Ronsonin näitä MGM-julkaisuja, Jack Murphyn lakia, ennen keskiyötä, mestari tappaja, raakaa peliä ja tietysti kokonaisuuden kruunaa siis tämä väkivallan vihollinen, siis ensimmäinen julkaisu nimenomaan, eikä se Soul Median jälkimmäinen DVD ja Blu-ray julkaisu, joka on siis R-rated-versio, mutta tämähän on ehtaa unrated-kamaa, että, niin kuin, että tässä on myös niin kuin melko arvoissaan oleva DVD, mutta niin kuin ei nyt enempää jaksa DVDtä käydä läpi, mutta ajattelin tämmöistä vaihtelua. Pistäkää palautetta, että niin kuin haluatte sitten lisää kuulla vähän niin kuin DVD-juttuja. Siis missään nimessä VHS Finlandi ei ole varsinaisesti DVDtä käsittelemään, mutta niin kuin tällainen niin kuin VHS-julkaisujen kylkiäisen, niin tämä voidaan sivuta. Antakaa palautetta. Ja sitten hei, tässä tuli tämmöinen paketti. Oi, Mandingo, eli tämä elokuva, mistä Quentin Tarantinokin otti vaikutteita omaan elokuvaansa tähän Djangoon, eli siis Mandingo-painia. Kyseessähän ei ilmeisesti ole mikään historiallinen fakta, vaan tässä leffassa se on ensimmäistä kertaa niin kuin keksittynä ollut, ja siitä Tarantino sitten otti. Siis en pistä päätäni vaan pantiksi tästä väitteestä, mutta näin olen ymmärtänyt. Ja siis kyseessähän on Nordic Videon julkaisu, eli melko harvinainen. Itse asiassa hei, sattumaltahan nämä kummakin oli Nordic Videon julkaisu. Joo, ei ole kauhean yleisiä nämä. Ja sitten hei, tässä on oikein kunnon herkkupala, saakeli NSC, Nikken Sound City, Saamari vieköön. Graydon Clarkin elokuva Paholaisen huutosakki. No tässähän on heti kannessa kyllä kovaa actioni. Saakeli hieno julkaisu ja todella harvinainen kasetti tämäkin kyllä. Näin ainakin minun kirjoissani. Ja nyt vihdoinkin se on täällä. Oi. Ja se kyllä pitää kyllä niinku katsoa niinku asappia. Joo. Siinä oli toi postitukset, eli nyt mennään tähän itse pääasiaan, eli vanhoja tuttuja valion juustolaatikoita mennään taas avaamaan ja jemmataan sitten, ettei spoilta heti kaikkea. No niin, mikäs meillä on ensimmäisenä? Joo, Scream! No niin, tää ei ole kyllä ihan Wes Cravenin Scream ja ihan hyvä niin, jälleen kerran Nordic Videon julkaisua.
Juu, katso jos uskallat. No kyllähän mä tämän joskus uskallan varmasti. Heti kun aikaa vaan on siunaantunut sen verran, niin meikä uskaltaa. Kaikki alkaa hyvin. Ihastuttavat häät. Kaunis morsiospari, todellinen unelmatalo. Niin alkaa kuherskuukausi ja unesta tulee painajaisuni. Tämä on vanhan hyvän ajan kauhuelokuva. Katso se jos uskallat. Olenpa kyllä nyt kyllä kusen kyllä kusta perseestä. En tiedä mitä mä tuolla yritin sanoa, mutta niin kuin. Joo. No hei, väkivallan vihollinen. Siinähän se on. Tuolla oli toi kakkonen oli jossain tossa nossa. Me ei osu nyt silmää ihan äkkiä, mutta niin kuin siinähän on RCA Home-video julkaisemana. Joo, VCM-julkaisu. Eli siis niin kuin, mä en tiedä, onko tää leikattu vai mitä, mutta joku näyttää ainakin ollut leikannut tästä kannesta ainakin palasen. Kokeillaanpas, onko tässä kyseessä värikopio kansi vai onko se vaan leikattu tossa? Ei kyllä se saamari soiko, tää on kyllä kopio kanssa, voi vitsi, no ei mahda mitään. Siinä on sitten kuitenkin väkivallan vihollista, mä en edes muista oliko mulla aikaisemmin tuota hyllyssä, mutta se kakkonen ainakin on tämmöisenä kamerakantisena RCA-julkaisena, se on ihan saletti, koska mä sitä vähän hetki sitten tuossa katsoin. Sitten tässä on joku tämmönen Arizona Heat, en tiedä tästä mitään, hei onks tässä toi äijä? Kyllä, Michael Parks näyttää siinä olevan, saamari voi vieköön, että joo siis. Mikä on vanhoilla päivillä sitten ruvennut vakituis näyttelijäksi näille noin Rodrigoiselle ja Tarantinolle. Siinä on hieno mies. Joo, mennään eteenpäin sitten. Ja sitten siinä vanha kunnon saamari viekö Brusele. Oi. Hei, mikäs tää on joku saksalainen julkaisu siitä vai? Ei kun hollantilainen. English, no niin. Elikkä siis tää näyttää uhkaavasti kyllä kopiolle tämä kasetti kyllä. En tiedä. No. Se kyllä löytyy kyllä Blu-raynakin, että en mä tiedä mitä mä täällä VHS:llä tekisin, mutta kuitenkin anyways, niin ja siis löytyy myös tota noin niin suomalaisena leikattuna VHS:nä. No, eikä nyt ikinä Bruseleen julkaisuja voi olla liikaa, ei tietenkään. Ja sitten hei, tässä on Euroopan filmi Embryo. No, ruotsin versio, tää näyttää kyllä niinku erittäin pahasti kyllä kopiolta tämä. Juu, siellä Agfa-video. Oi, voi. Masentava kopiokasetti, mutta niin kuin, ainakin tämä Suomi-versio alkaa olla jo aika harvinainen julkaisu, että niin kuin, en tiedä sitten, että niin, minkälainen tämä Ruotsi-versio sitten olisi. Mä kokeilen vielä tästä, että saakin. Tämä voisi olla alkuperäinen kansi, onpas rumat kannet siis niin kuin Ruotsissa julkaisu. No, en tiedä, kyllä sekin on varmasti jonkin sortin kopio tämä, koska Euroopan visio on. Kannethan ovat siis vihreitä. Kaikki, pikku lapsikin tietää se. Mennään eteenpäin. Oi! Galion! Eli siis jos ihmettelitte, mitä mä äsken huusin, mä imitoin tämän elokuvan alkutekstijaksoa, missä siis huudetaan tota noin, niin Galion nimiä. Tää on hieno elokuva. Eli siis tää äijä, mikä tässä näyttelee, se on jonkin sortin eläinkouluttaja. Se puuhaa viljelijän eläinten kanssa heti alkutekstissä. Hän on tosi mies. Ilman paitaa painii tämän panterin kanssa. Mutta tässä kasetissa on myös huvittavaa tää kylkiteksti, eli Galion. Siis Galion. Vaikka se on Galion. No siinä on tullut pieni virhe sitten tota noin niin kannentekijä äijälle, mutta niin kuin, hauska virhe, suotakoon se antaaksi. Ja siis Galionhan löytyi kyllä tuolta, niin kuin, löytyy hyllystä jo ollut siellä vaikka kuinka kauan, niin kuin, jo varmaan niin kuin toistakymmentä vuotta ollut mulla hyllyssä. Että se on hieno teos, kyllä. Ja se on nyt siis toisena kappalana, että pitää se arkistoida. Ehkä joskus sitten mä alan näitä myymään. Niin. Sitten hei, juu, Westerniä, kymppi, nainen kuin paholainen. En, mistä mä sain ton kymppi? Ei, nainen kuin paholainen, Faye Dunaway, sehän on hyvä näyttelijä kyllä. Niin kuin, täytyy sanoa, että mun mielestä yksi parhaimmista naisnäyttelijöistä, mitä 70-luvulla oli kyllä. No, en tiedä tästä elokuvasta kyllä yhtään mitään, mutta ilmeisesti kyseessä on tämmönen Rape and Revenge Costo Western. Ja siinä on näköjään Denholm Elliottikin näyttelee siinä. Wow. Hetkinen, mulla taisi olla sitä pienikoppainen myyntikasetti, en nyt pistä päätäni pantiksi, mutta kuulostaa kyllä tutulle. Ja siis, ai, siinä on taas. Nordikkia löytyy. Pistetään se näin. Nordic-kasa, noin. Jep. Kongo Commandos. No, tämähän on nyt Viking-video
ei nyt ole todellakaan mikään harvinainen kasetti, aika yleistä, että se mullakin taitaa olla toi, tuolla jossain arkistoissa. En ole sitä katsonut, vaikka se siellä on homehtunut pari vuotta, niin ei niitä kaikkia nyt aina ehdi kyllä katselemaan. Patrick Swayze, veri veljet, next of kin. Joo, mulla on ihan semmoinen fiilis, että mä olisin käsitellyt tätä jossain aikaisemmassakin videossa, mutta en kyllä osaa sanoa. En ole ikinä nähnyt tätä filmiä, siis kyllähän Patrick Swayze on kova tekijä, että saattaa olla, että se on ihan hyvä elokuva. Kuten sitten myös tämä Visa Mäkisen tuotanto Pipil Pilleri. Joo, tämän olen nähnyt ja kaikki, jotka Pipil Pilleri on nähnyt, niin kyllä varmasti voi samaistua tähän huokailuun, että siis voi vittu. Frank Siposen kohuelokuva nyt videolla, eli siis kyseessähän on Visa Mäkisen alter ego. Joo, Frank Siponen. Joo, todella hieno, erittäin hyvä kotimainen seksikomedia. Joo, Rocket Line Oy:n julkaisu, eli siis niin kuin, ei varmasti ole mikään ihan yleisin julkaisu. Toihan on myös niin kuin muiden Visamäkisten mukana niin, niin julkaistu vaikka kuinka monta kertaa videolla ja jopa DVD:llä. Joo, se on hyvä, että tuommoiset kulttuurihistoriassa tärkeät kotimaiset elokuvat säilytetään. No, mikäs tää tämmönen on? La Madre Muerta, verta ja suklaata. Joo, tää on varmaan joku espanjalainen filmi, en tiedä tästä mitään. Siis nimi on tuttu, mutta niin kuin, en tiedä tästä. Directed Juanma Bayo Ulloa, no never heard, mutta siinä on semmoinen sitten. Mikäs tää sitten on? Al Capone, Alcatrazin vanki, no juu. Selvä homma. Greg Safanin ohjaus. Joo, ketäs tässä näyttelee? Onko tässä ketään? Ei ole ketään. Keith Carradine, no joo, se on se misti kuuluisa tyyppi tällä. Ei, tämäkään filmi ei sano mulle mitään, paitsi että se on näitä Transport Videon RGB-kansilla varustettu julkaisu. Ei varmasti ole mikään älyttävä harvinainen. Oho, mikä sieltä löytyy? Laura Gemserin filmi, Unitet-filmin julkaisu, Emmanuelle Nunna Luostarissa. Jos sen väärin muista, niin Huutomenetissä vähän aikaa sitten tätä kaupattiin 30€. No, nämä on varmasti leikattu taas. Eikö näitä jotain Joe D'Amato-vedätyksiä on nämä Emmanuelle-elokuvat? Joo, kyllä. Hämmästyttävää kyllä, kannentekijä on niin kaikkiin kohtiin osannut oikein kirjoittaa Emmanuelle. Yleensä siellä lukee Emmanuelle, jo, ainakin yhdessä kohtaa. No niin, mutta joo, siitähän varmasti seuraa kaiken näköistä hauskaa, kun Emmanuelle menee Nunna Luostarin. Kyllä te tiedätte. Joo, sitten on taas RGB-kansilla varustettua Transport. Mickey Rourke ja Bob Hoskins, no niin, siinä on ainakin kovat näyttelijät. Mike Hodges, ilmeisesti tämä on joku brittiläinen elokuva sitten. Joo, tämä vaikuttaa kyllä tosi hyvälle. Tämä kansi on tuttu, niin jotenkin tosi ruma, niin kuin, siis ärsyttävät värit tässä jotenkin. Niin kuin näyttää ihan paskalta kopiolta. Mutta niin kuin, joo, varmasti niin kuin, ehkä tässä voi olla perää. Mickey Rourken tähän saakka paras elokuva. Tarvii katsoa, ihan oikeasti tarvii katsoa, saatana. Joo, sitten hei, OVSO Videovision ja Ritari ja Siniparta. No joo, tää on varmaan joku tämmönen 60-luvun filmi, että ei välttämättä mikään ihan älyttömä, harvinainen tai haluttu tämä, mutta niin kun, kyllä aina kun näette Espoon OVC Videovision, niin siinä on hyvä sauma, että kyseessä on jollain tasolla edes niin kun arvokas elokuva. Sitten on näköjään 80-luvun tissikomedia, Jurtit 2, no niin, Meatballs Part 2. Eikös Bill Murray ole Meatballs 1:ssä? Ei kyllä näy Bill Murrayta kyllä niin kuin tämän sitten näissä krediteissä kyllä tämän jatko-osa, mutta hei, sen on ohjannut Ken Wiederhorn, joka on muun muassa ohjannut Return of the Living Dead Part 2. Ja myös erittäin hyvän vedenalaiset natsizombien elokuvan Shockwaves. Joo. Hei, tässä näyttää olevan tommonen hauska puku jo. Ja kaikkea paskaa. Elokuva, jonka vain voit katsoa kerran. Kuolet nauru. Okei. Joo, selvä. Se jäänee nähtäväksi kyllä. Niin kuin. Varoitus. Elokuva sisältää täysin päättömiä ja kaksimielisiä kohtauksia. Päähenkilöiden, jotka arvostavat hyvää makua,
kannattavat moraalisia periaatteita tulisi välttää tämä elokuva. No niin, siinä on ainakin kannentekijä osannut heittää hyvää läpyskää. No niin, sitten mennään eteenpäin. Taas on seksikomediaa ilmeisesti. Lomailijan paljastuksia. No mitähän siellä voisi käyttää? Niin, tää on tätä brittiläistä Confessions-sarjaa. Joo, tässä on varmaan... Joo, taas tää idiootti on täällä tota takakannessa. Joo. Tää on ilmeisesti ollut jotain tosi kuumaa kamaa, siis nää tämmöiset brittiläiset seksikomediat, ainakin Briteissä sitten. Mutta niin kun en ole yhtäkään Confessions-elokuvaa nähnyt, enkä ole asia mitenkään Wikipediasta tai muualtakaan internetsistä tarkastanut, joten niin kun mä oon vaan niin kun, nää jutut, mitä mä heitän, perustuu ihan mututietoon. En tiedä, se, jota kiinnostaa, voi käydä tutkimassa asiaa. Kertokaa sitten mullekin. Noniin, sikamainen juttu. Thorn Emmy ja Cannon Group tuotantoa. Joo, mikähän tää tämmönen on. Kyseessä on varmaan tätä Cannon Groupin taide-elokuva-osastoa. Ei ainoatakaan turhaa repliikkiä. No sehän on ihan hieno juttu. Komedian helmi. No, hei, se on Michael Palin. Okei. Hei, tää voi olla ihan oikeasti hyvä. George Harrison. No. Katsonko joskus. Ja sitten joo, meidän on Suomi 100 vuotta, hiihoi, kotimaiset elokuvaklassikot, Tuntematon sotilas. No joo, tää on joku tämmönen omaksi myyntikansi, että Edvin Lainen elokuva, mikä ei varmastikaan esittelyä kaipaa, mutta en muista, onko ikinä katsonut sitä kokonaan, että ehkä mun pitää hävetä, mutta en kyllä häpeä, koska niinku... Ihan turhaa tommoset saatana, isänmaalliset hapatukset, perkele. Niin. Mutta hei, siinä oli tällä kertaa nämä elokuvat, ja sitten tossa on mulla vielä noin 4 etumaista, ei siis en puhu vessapaperirullapaketista, vaan 4 etumaista pakettia, niin ne on vielä käsittelemättä, ja sit mun alkaa tää unboxing sarja alkaa sitten lähestymään ainakin tämän seasonin päätöstä. Kyllä niitä sitten vielä lisää tulee, mutta niinku hei, viikon päästä sitten taas lisää. En lupaa mitään aikaa, mutta niin kuin se näyttää olevan mulla se tämänhetkinen sykli. No niin, joo, moro.